Yö vietettiin tosissaan tuolla Vesoulin matkaparkissa. No se oli ihan sellainen perus ilmainen matkaparkki, ei mitään ihmeellistä. Se nyt oli meille vähän semmoinen välipysähdys siinä, kun ei enää jaksanut ajaa sitten, niin nukuttiin siinä ihan hyvin. Jotain nuorisoa siihen rupesi illalla kerääntyä siihen rannalle, että pientä semmoista ääntä ne siellä piti ja yöllä jossain vaiheessa kanssa heräsin, kun rupesi joku siellä huutaa oikein kunnolla, mutta kyllä siinä ihan hyvin kuitenkin yö saatiin nukuttua. Aamulla herättiin ajoissa ja itse asiassa 9 jäljestä oltiin tuossa jo ruokakaupassa ja nyt matka jatkuu sitten Saksan puolelle ja sieltä me katsottiin semmonen paikka, joku Salzburg tai joku semmonen. Mä katsoin sen äsken, mutta en mä nyt enää muista mikä se on. Siellä pitäisi olla ihan, ainakin kuvien perusteella oli hienon näköinen kaupunki ja katsottiin, että siellä olisi matkaparkki, niin jos päästä sinne sitten yöksi. Mutta meillä on tässä nyt matkaa semmonen 300 kilometriä, että ajoa on nyt sitten vielä. Mutta katsellaan tässä nyt, mitä maisemia nähdään matkan varrella. Siitä mun pitikin vielä sanoa noista Ranskan polttoaineiden hinnoista. Ne on ollut siinä pyöreästi 1,90, että semmonen 1,84, 1,85 on ollut varmasti ne edullisemmat ja sitten 1,93 on ollut varmaan sitä kalleinta luokkaa. Että ei nyt hirveän paljon edullisempaa ole kuin Suomessa, vai onko taitaa olla samaa hintaluokkaa, mitä se nyt? Dieseliä. Niin. Mutta ja ruokakaupassakin niin aika lailla ehkä samaa hintaluokkaa kuin Suomessa. Meillä on mennyt semmoisen 2-3 päivän ruokaostoksiin, missä nyt esimerkiksi kun käytiin, niin oli siinä pari valkkaria ja pari kuoharia ja oliko muutama olut ja sitten 2 päivän ruuat. Noin muuten niin meillä meni 72 €. Että on se sinänsä edullisempi kuin siinä, että sitä alkoholiakin nyt on sitten mukana, mutta en mä noin muuten huomaa, että esimerkiksi lihojen hinnat mitenkään hirveän paljon olisi edullisemmat ehkä kuin Suomessa. Aika lailla samaa hintaluokkaa. Me kyllä tästä Ranskasta tykättiin. Jotenkin täällä on helppo kyllä matkailuautolla liikkua ja olla noita paikkoja, yöpymispaikkoja on paljon ja sit löytyy matkan varrelta paljon noita tyhjennyspaikkoja ja saaraikasta vettäkin. Ja täällä on paljon nähtävää. Täällä kuluisi kyllä aikaa paljon enempikin kuin mitä meillä ollaan nyt täällä vietetty. Et me ollaan oltu semmonen viikko, muutama päivä yli. Niin on kyllä kiva maa. Voidaan suositella tätä. Ja hyvin kyllä Englannilla ollaan pärjätty. Me nyt Ranskaa ei osata muuta kuin huomenta ja päivää ja kiitos. Se on aika sillä linjalla, mutta ihan hyvin ollaan kyllä Englannilla pärjätty. Eikä ole koettu kyllä sellaista, että olisi ollut mitään, että kun ei ranskan kieltä osaa, että olisi jotenkin tympeitä palvelua sen tiimoilta, että ei kyllä ole ollut semmoista. Mutta vähän haikein mielin tästä siirrytään nyt sitten Saksan puolelle. Mutta kyllä me varmasti uudestaan tänne Ranskaan tullaan.
jää tuohon eteen, me ohitettiin se. Sitten se ohitti meidät ja sitten se jää taas tuohon eteen. Vaihtuu Saksan puolelle, tää taitaa olla niin viimeistä kylää ennen Saksaa. Ja tossa menee Mosel. Olla nyt se kylä ennen rajaa. Mä puhuin liian aikaisin. Nyt ollaan 400 Saksan metrin jälkeen puolella. käänny vasemmalle kiertoliittymästä, ajaa toiseen liittymään E400C. No niin, me saavuttiin nyt tänne Salzburgiin ja tultiin tähän matkaparkkiin, mitä me katsottiin jo ennakkoon. Tässä oli 160 paikkaa. Me tultiin tähän, tää oli vähän yli 1, 10 yli 1, kun me tultiin tähän. Niin tossa oli nyt tollanen kyltti tossa. Mentiin tuohon respaan. Niin se on nyt just yhdeltä mennyt kiinni. Ja aukeaa 102. Eli tässä nyt tunti sitten odotellaan, että mahutaanko me tonne vai ei. Saadaanko me paikkaa vai ei. Aika täydeltä näyttää, mutta kyllä tuolla näytti olevan tyhjiäkin paikkoja. Että koitetaan tunti saada kulumaan. Ehkä me syödään jotain pikkusen. No niin, ooteltiin siinä sitten se tunti sitä matkaparkkipaikkaa siinä Strasbourgista ja se oli täys. Ei päästy sinne. Me käytiin kattoo yhtä toista camping-aluetta siinä lähellä, niin siellä oli reseptsuuni oli sitten 3 asti kiinni.
ei me viittitty jäädä kyllä sitten taas odottamaan, koska sekin näytti tosi täydeltä se paikka. Niinpä nyt sitten jatkettiin matkaa. Katsotaan nyt mihin me päästään. Aateltiin tänään, että oltaisiin ajoissa perillä, että olisi voinut vähän viettää päivääkin, mutta kello on nyt sitten jo 2:30 taas. Että katsotaan nyt mihin me päästään. Ei nyt mennyt tänään ihan niinku Tromsössä tää homma. Moikka! Me nyt jatkettiin tosissaan vähän matkaa. Olisiko se nyt ollut joku 50 kilsaa siitä Sarpsborgista eteenpäin. Tultiin tämmöiseen kuin Kongs. Ja täältä löydettiin tällainen leirintäalue, mihin nyt sitten päätettiin jäädä yhdeksi yöksi. Ei tää nyt kaikista halvin ollut. Noista taisi olla 32 €. Siinä oli semmonen joku kortti, millä tavallaan sä latasit siihen 5 €, että sä saat sillä sit maksettua sähköä tai käytyy suihkussa. Et siitä saa sitten loput takaisin, mitä ei sit käytä. Et katsotaan, ei me nyt sähköä ainakaan otettu, että katsotaan mitä tonne suihkuun nyt sitten menee. Tää on tässä Moselin rannalla kyllä, että ihan silleen nätit maisemat, vaikkei nyt ihan päästykään tohon. Tuolla näkyy Moseli, että siinä on yksi rivi noita vaunuja. Ilmeisesti tossa on aika paljon noita, missä on kausipaikalle olevia vaunuja. Mutta silleen ihan nyt saatiin toi auto. Mutta kyllä nyt vähän harmittaa, ettei päästy sinne Sarpsborgiin. Mutta se jää meiltä nyt sitten seuraavaan kertaan. Tuossa vähän sitten päivällä tälleen vielä, nyt kun on 30 lämmintä, niin ei se oikein voi Maasen kanssa lähteä kävelemään sinne kaupunkiin, eikä siinä ollut oikein parkkipaikoillakaan tilaa. Eikä sitä oikein voi tuonne autoonkaan jättää. Ei voi. Niin. Se on aina vähän tuonne iltaan tai aamuun jättää noin meidän käymiset noissa kaupungeissa, että on vähän viileämpää. Niin. Ei nyt oikeastaan viittinyt lähteä sinne seikkailemaan. Joo, näin on. Jotenkin ehkä mä ajattelin, että nyt kun vaihtuu syyskuulle, että täällä olisi vähempi näitä ihmisiä, että olisi alkanut koulut ja muut, mutta tuntuu, että täällä on nyt sitten reissussa, ei ehkä niitä lapsiperheitä, mutta sitten niinku ehkä tämmöisiä meidän ikäisiä ja meistä sitten vanhempia vähän eläkeläisiä, niin tuntuu, että niitä on liikkeellä vielä jonkun verran. Tuolla liikenteessäkin näkyy niitä kyllä aika paljon. Joo, niin tuntuu olevan aika paljon. Tällä hetkellä liikkeellä niitä jo. Että ei nyt silleen ole ainakaan, että vois vaan ihan tosta vaan valita, että melkein kannattaa aina taas ajoissa niin kuin mennä paikalle. Et nytkin on ollut useampi semmoinen paikka, missä ollaan oltu, niin sitten on, ketkä on tullut myöhempään, niin ei ole enää saanut paikkaa, kun paikat on täysin. Niin, ja sitten aika harvasti tuntuu olevan silleen, että pystyy edes niinku varaamaan etukäteen. Niin, ainakaan no matkaparkeissa ei nyt oikeastaan ole ollenkaan. Ei olekaan niin. 7 vuorokautta, jos olet niinku paikallaan, niin sit pystyt varaamaan, mutta jos on lyhkäisempiä pätkiä, olet 1-2 yötä, niin sitten ei pystykään enää varaamaan. Joo, mutta jatketaan tästä sitten huomenna matkaa, että toi nyt ei näyttänyt mitenkään silleen hirveän kiehtovalta toi kaupungin kuvat ainakaan, että katsotaan mitä me tässä nyt tehdään, mutta ainakin tuossa voi tuosta Moselin rantaa lähteä sitten vähän kävelemään. Niin, tuossa sillalla joo. Viilenee, niin voi Maisan kanssa lähteä sinne vähän. Niin no, eiköhän tuosta nyt sitten huomenna aamulla, jos lähdetään ajossa liikkeelle, niin päästään vähän noita kaupunkeja kiertämään. Kyllä. Tai kyliä. Kyliä, niin on. Lähdettiin nyt vähän käyttää Maisaa vielä iltapissalla.
Ei ehkä hirveästi nyt näy tässä kamerassa, mutta Volla. Joo, mutta nämä illat on kivat, kun nämä rupeaa täällä hämärtää. Voi just laittaa vähän tuommoista tunnelmailtavaloa. Mutta yksi, mikä mua pelottaa ihan sikana täällä, on kun täällä lentelee noita lepakoita. Ihan hirveetä. Siis mä pelkään, että ne lentää suoraan mun naamaan tai jotain. Mut siis kun ne tossa pörrää ihan niinku tosi lähellekin tuli äsken tohon autoon katokseen. Niin siis hyvä, etten mä kilju. Tossa oli vielä itse asiassa, oliko se oli vissiin Ranskan puolella, kun tultiin nyt tänne Saksaan tänään. Niin siinä oli yksi sellainen kohta, missä oli tien vierellä kyltti, missä oli niinku, että se oli ilmeisesti jotenkin siinä paljon lepakoita tai jotain, mutta siinä oli semmoinen lepakkovaroituskyltti. Herra Jumala, mä en ainakaan yöllä käveli siinä tai illalla. Todella. Tosi pelottavaa. En mä tiedä, sua ei pelota. No ei, minut ei hirveästi. Ei, mutta noin kauhean kun ne menee niin. En tykkää. En tykkää kyllä monesta muustakaan. Noista lepakoista mä en vaan tykkää. Hyvää huomenta. Lähdettiin tosta campingpaikasta nyt ja tultiin tähän Trieriin. Vähän vaikea oli löytää parkkipaikkaa. Eihän tuolla läheltä keskustasta löytynyt mitään vapaata tai mihin oltaisiin edes mahuttu. Niin täällä oli nyt, tästä on joku 3 kilsaa tonne keskustaan. Löytyi tämmönen isompi pysäköintialue, mikä on busseille ja matkailuautoille vähän niin kuin tarkoitettu, niin jätettiin nyt auto tohon ja lähdettiin sit käppäilemään. Maisa otettiin mukaan, että viilennysliiviä ja vettä. Jos ei nyt näin aamupäivällä olisi vielä ihan niin kuuma, niin pääsis vähän tonne käppäileen. Ensi kerralla tutustumme Trierin vanhan kaupungin nähtävyyksiin sekä jatkamme seikkailuita Mooselin laaksossa. Muista tilata kanava.